Tuu sieltä, Henna! Henna! Voi jäädä! Voit sä kattoo tota ihan hetken? Mä tuun ihan just takaisin. Mun on pakko mennä perään. Että sä voi jättää vauvaa tähän! Mä tuun ihan just. Se paitsi on sun keppis syytä, että mä pääsin heti perään. Henna, oota! Ei oo totta. Oi hyvät hyssykät sentään. Ei oo totta. Ihan rauhassa. Ihan rauhassa. Sun isä tulee kohta, joo. Ihan, ota pikku hetki. Hei jäbä! Tuu tänne! Ei mitään hätää. Ei mitään hätää. Niin, sun isä tulee kohta. Tuu jo sieltä! Otetaan iisisti ja mulla on vähän kiire, mutta kohta sun... Sori, anteeksi. Se taisi. Toi niinku oikeesti menee. Jos on ihan anteeksi, jos pitää näyttää vauvaa tolleen vieraalle. Ei vittu, meitsi on kyllä paskana. Ei tiedä, se on ollut vähän vaikeeta, kun toi vauva ei nuku öitä ja sit Henna on jotenkin ihan pimeä ja mä... Niin kai se on varmaan kans vaan väsynyt ja... Ei vittu, mä luulen, että sillä on jotain juttua sen Eksän kanssa. Okei, harmi on. Mun täytyy nyt mennä. Pärjäätkö? Ei vittu, niin mä alkaa pyörittää. Nyt mun tulee huono. Mun tulee nyt joku paniikkikohtaus. Hei. Ei vittu oikeesti se. Henna taas lähtee ihan niinku oikeesti. Se sanoi jotain, että mun on aika ottaa vastuuta, että mä hyvä, että mä vaan pelaan pleikkaa ja että mä en ymmärrä mistään mitään ja... että mä en jotenkin tukenut sitä koko raskauden aikana. Ei vittu. Nyt mun tulee joku sydänkohtaus, mun on pakko päästä istumaan. Mitä? Hei! Voit sä ottaa Jereen syliin, kun se huutaa mun kädet tärisee, mä en uskalla. Mitä? Voit sä ottaa se nyt vittu syliin, kun se huutaa ihan hulluna? Mä rakastan Hennaa ja Jereä. En mä osaa silleen. En mä osaa hoitaa vauvaa kunnolla. Mä pelkään, että mä kivutan sen tai jotenkin sössiin jotain. Älä nyt. Vittu kun mäkin osaisin tolleen. Tää näyttää niin helpolta. Hei, mulla on 3 lasta. No joo, ne on aikuisia jo. Mä oon pilannut kaiken. Hei. Ei tää oo kellekään helppo. Vanhemmuus on pelottava asia. Mäkin on sössinyt. Vaikka kuinka paljon. Mä olin aina töissä. En kuunnellut. Mä en ollut läsnä henkisesti. Mä oon ollut siis aivan paskafaija. Mut lapset on hienoja. Tai niistä tuli hienoja. Meneekö toi Boulevardille? Joo. Okei, pärjäät sä? Kyllä varmaan. Okei.